Tofu, erittäin helppo ja monikäyttöinen raaka-aine, niin arkiseen kuin pyhäkokkailuukin. Ainoa mikä siinä on syytä muistaa, että se pitää maustaa, eli mieluiten marinoida hyvin, ihan niin kuin liha tai kalakin. Tänään valmistetaan raikas salaatti, jossa on käytetty raaka-aineena sitruunalla marinoitua tofua, maartisokkaa sekä rosmariinia. Aloitetaan tofun marinoimisella. Tässä ohjeessa tämä tofun marinointi toimii myös salaatin kastikkeena. Sitruunan kuorta. Sinappi, mustaa pippuria, suolaa. Sitten otetaan rosmarin lehti. Ne voi joko murskaa käsin tai sitten veitsellä. Sitten pannaan öljy joukkoon. Tää on oleellisin vaihe, eli tää tofun marinointi. Mitä pienemmäksi tän leikkaa tai murskaa, niin sen nopeammin se maustuu. Eli käytännössä ihan jopa vartissa tai puolessa tunnissa. Sekoitetaan se huolellisesti näin. Ja antaa maustua tässä tapauksessa vartin. Salaatti pestään hyvin ja kuivataan huolellisesti. Artisokka viipaloidaan ohuesti. Ja voi myös laittaa vielä tämän jälkeen kylmää veteen, joka rapeuttaa sitä entisestään. Sitten se pitää myös muistaa kuivaa huolellisesti sen jälkeen, ettei salaatista tule vetinen. Sitten salaatin lehtijoukkoon. Ja nostetaan ainekset lautaselle. Päälle voi vielä murskaa vähän tuoretta rosmariinia.